Tuomas Leinonen, kävikö edes mielessä, pienessä mielessä, että numerot voi olla tommoset, kun ne tuolla taululla on ennen tätä ottelua? No ei, ei käynyt. Että kyllä yllätys sinänsä, mutta tietysti oli tiedossa se sairaslista, tai siis Roostersin sairaslista jo ennen peliä, että ihan niin kuin ykkösporukalla ei tullut, mutta siis en tietenkään tämmöistä tulosta olisi uskonut. No ei se nyt ihan lyhyt ole meilläkään tuollista. No ei ole. Eikö se vähän mene silleen, että niillä pelataan, ketä on terveen? Totta kai näin se menee. Eihän sitä muuta voi. Puolustuksen takakenttä vietti tänään oikein field dayta. 7 Interiä, uusi Suomen ennätys. Aha. Taisit napata yhden. Taisin napata 2. 2? No hei, aina vaan paranee. No joo. Mutta ihan hieno homma. Onhan se. Mutta kyllähän tietysti, jos aina kun puolustus nollan pelaa, niin kyllähän se hyvä on, että oli vastustaja mikä tahansa. Mutta sitten kun se on tietysti vielä Roosters, niin ihan hyvät fiilikset. Niin, toinen peli peräkkäin, joo, kyllä tuo puolustus alkaa ihan hyvin natsata, mutta että pelejä on jäljellä vielä. Niin, ollaan vasta puolivälissarjaa, että vielä pitää muutama voittaa. Kyllä. Ei mitään, kiitoksia tästä, jatketaan kohti uusia seikkailuja. Joo, kiitos.